Sähköhammasharja on mainio laite. Minäpä kerron teille, miten sillä harjataan. Harjaus kannattaa aloittaa alaposkihampaiden ulkopinnalta, aivan kuten tavallisenkin hammasharjan kanssa. Aloita harjaus viimeisen hampaan takareunasta. Pidä harjaosaa niin, että se on aivan ikenien rajalla, niin että myös ienraja puhdistuu kunnolla. On tärkeää muistaa, että harja pysähtyy varmasti joka hampaan kohdalla ja pysyy siinä tarpeeksi kauan, ainakin 2 sekuntia. 1, 2 ja sitten liukuu seuraavalle hampaalle. Tarkoitus on, että liike on jatkuva, vaikka pysähtyykin aina hetkeksi jokaisen hampaan kohdalla. Etuhampaiden kohdalla harja käännetään toisen posken puolelle. Kääntymiskohta kannattaa varmuuden vuoksi harjata 2 kertaan. Huolellisuus ennen kaikkea. Sähköhammasharjan kanssa harjatessa on muistettava se, että harjaa ei saa painaa liian kovaa hammasta vasten. Harjaus voi aluksi tuntua hieman hassulta, kun harja tärisee suussa. Sen takia harjasta kannattaa pitää tukevalla otteella kiinni. Kun harjaa hampaansa säännöllisesti aamuin illoin, tottuu sähköhammasharjaankin varmasti. Näin on. Sitten harjataankin alahampaat kielen puolelta. Pienellä harjalla on helpompi harjata myös viimeisen hampaan takaa. Ja taas lähdetään etenemään rauhallisesti hammas kerrallaan. Etuhampaiden kohdalla kannattaa nostaa harjaa hieman ylöspäin. Näin etuhampaiden sisäpintakin puhdistuu varmasti. Ja sitten jatketaan harjaamista toisenkin puolen poskihampaille. Kun nostaa harjaa viimeisen hampaan takana, niin sekin puhdistuu varmasti. Juuri näin. Sitten harjataan vielä alahampaiden purupinnat. Ja muista, että jos harja alkaa kuulostaa tältä, on aika ladata sen akku. Ylähampaat harjataan samalla tavalla kuin alahampaat. Sulkemalla suuta saat taas harjan mahtumaan suuhun paremmin. Mukavia harjaushetkiä!